huomenta. Nyt on on 29.3. maaliskuun loppua edellään ja ensimmäistä kertaa tällä kevättä varisjahti. Kello on tällä hetkellä 4:50 aamulla ja mä heräsin itse siinä 4 aikoihin. Katsotaan. On pieni uhka, että rupee sataa jotain vettä tai jotain lunta, mutta toivotaan, että ei saada mitään. Tällä hetkellä olisi oikein hyvännäköinen keli, että 3,5 lämmintä. Ei sataisi mitään, mutta katsotaan. Hyvää huomenta täältä varisjahti paikalta. Kyllä onkin ollut ikävä kevään varisjahteja. Ehkä vähän aikaista vielä lunta on vielä niin paljon joka paikas. Voi olla, että varis ei liiku, mutta ei se auta kuin kokeilla. Huuhkajalla kokeillaan tänään. Ja nyt mulla on sitten huuhkajalle hommattuna semmonen nostokeppikin, millä saa sitten huuhkajan kuvan nätisti puu. Mutta ei mitään. Luetaan pikkuhiljaa tässä kamppeita purkimahan ja lähdetään talsimaan tonne paikalle. No niin, nyt ollaan päässyt tänne varispaikolle ja katsotaas vähän. Mä hommasin tällaiset alumiiniputket, millä saadaan huuhkaja tai variksen kuva kätevästi puuhun. Mä ei tahtonut maali pysyä, vaikka hinkkas pinnan rikki, niin mä laitoin lätkämailan teippiä mustaa ja valkoista näihin alumiinin päälle, niin ei kiila sitten auringossa yhtään. Mulla on 12 metriä tässä jatkettavaa putkia. 25x25 2 millin seinämävahvuudella olevaa neliskanttista alumiiniputkea. Jatkoksi motin 20x20 1,5 millin seinämävahvuudella olevaa alumiiniputkea. Ja nää meni sitten sisäkkäin hyvin ja yhden ruuvin tai pultin pistin sitä läpi, niin pysyy kiinni. Ja nyt ensi ajoja, katsotaan kuinka tää toimii tähän hommaan. Jatkot nyt oli semmonen homma, että me myöhästyttiin. Varikset jo huuti ja mä vasta nostin huuhkajaa puuhun. Nyt on kiirus laittaa koju valmiiksi. Noni. Sattuu moka, että siellä oli vasta nostaa huuhkajaa puuhun, niin varikset heräs. Tossa tulikin muutama varis. Varis jammuun ohit.
Aamu avattu. Tiputuksella. Mahtavaa. Varis. Sen näki mut, kun ei ehtinyt tehdä kunnon passikojua tänne. Ärsee stiilosukkia piippuun. Siinä on tämän kevätkauden ensimmäinen varis. Hienosti otti kyllä huuhkajalla. No niin, jokohan sitä. Jokohan sitä raskis aamukahvet hyrppii. Jonnekin kaukana varikset huutaa, mutta ketun pyynti on harrastanut todella paljon keväällä. Mutta ei oo sillä lailla onnistunut, että 3 ohilaukasta on päässyt ampuun kettua kohti. Ja aina on ollut 2 kertaa käsituelta ohitte. 1 kerran tuelta ohitte ja mä ajattelin, että mikä perkele kun ei jäänyt. Ja joku 60 metriä ehkä matkaa. Käytin V-makseja ja 10 metrin päästä, mistä ammuin, osui risuun ja V-maksi palasiksi. Ketusta lähti karvaan, mutta todennäköisesti vaan sirpale osui kettuun. Seurasin 400 metriä jälkeen, eikä verta, ja terveet jäljet oli. Ei tullut kuolettavaa osumaa. Siinäpä oikeastaan kettutilanteet. Niin kuin, mikä on hollilla asti päässyt, paljon kettuja näkynyt. Osa on haukkunut mulle. Justiin toissapäivänä viimeksi olin yöllä, niin olin niin kuin ylätuulessa ja suoraan siellä ylätuulessa kettu rupesi haukkuun heti, kun mä rupesin pillittää, että todennäköisesti se näki mut. Mä näin ketun sitten suoraan edestä, kun se meni pelloreunasta mettähän ja lähti juokseen haukkuen pois. Rupesin tekemään heti haukkusarjaa itse Reisen Foxinaattorilla, mutta ei ollut mitään vaikutusta. Se meni siinä. Tässä on vielä pari viikkoa aikaa ketun pillitystä, niin käydään vielä joku ehto tuossa koittaa, mutta kyllä se näyttää vahvasti siltä, että kettuhommat ei onnistunut tänä vuonna. Oottelin, että tääkään mun piru vielä käydä tuota huuhkajaa viemässä eri paikkaa. Ei ehtinyt tulla tälle kameralle, mutta siitä tuli muutama naakka ja yhden pääsen tiputtaa siitä. Joo, huuhkaja on nyt tuo haavas. Haavassa se on nyt reilu 11 metris.
Mä en sen 12 metriä nostaa, mutta niin huonosti oksia tossa haavas, että rupas menee veteläksi toi nostokeppi. Kyllä se tuoltakin näkyy hyvin. Se jäi puu. RC:n Steelsokki kyllä puree mainiosti. Katotaas tota. Tää on ollut hyvä paukku niin varikselle kuin kyyhkyllekin. Tulihan se ala. Samahan linjahan tuli mukavasti nää naakat kun tuota. Tässä on toi viimeisin. Täällä on vähän kauempaa. Toinen. Helta tulla. Parit naakat. Naakka. Se oli rehti. Rehti tupla huti. Mutta naakka. No niin, sieltä löytyi naakka. Se oli se äskönen tilanne. Naakka tuli ja sitten tuli, ei tullut kameroille, niin ammuin variksesta ohi. Yhtäkkiä ei ollut kamerat päällä, tuli niin hiljaa ja tosta se liihotti, mutta en tiedä sitä miksei se osuun. Bah!
että mä tykkään tästä kevään ajasta. Ja tää aamukin, niin tää on mennyt ihan nappi. Kattokaa sinne, siinä on tommonen laja lintua. Kyllä pesimäkannat kiittää, kun ei oo varikset viemäs munia ja naakoissa suuri hyöty, kun niitä saa pois tästä maatilan ympäriltä, niin ei sotke paalia ja pasko paikkoja. Ei soi enää. Mennään ottaa huuhkaja pois. Aamu saatu päätökseen. Mitähän kello mahtaa olla? Kello on 9 aamulla ja aamu päätökseen. Ja joku siellä naakkuja saattaa lentää ja variksia, mutta en enää hanakasti tähän tuu, niin päätin lopettaa. Ja toinen syy, että kengät on ihan läpimärjät ja sukat ollut jo monta tuntia. Niin. Sellaista. Vajaa kymmenkunta lintua tältä aamua. Hienosti otti varsinkin naakat pöllölle. Varikset oli paljon vaisumpia. Siinä varmaan 6 varista oli tulos suoraan kohti. Mut sitten vähän ennen kuin tuli ampumapaikka, niin vinkkeli käännös ja lähti meneen poispäin raakkuen. Että varmaan näki mun passipaikan tai sitten jotain muuta. Kiitääkö tässä pöllössä sitten nämä kuumaliimat sitten jotenkin niin, että peljestyy sitten sitä, mutta en tiedä, mutta joka tapauksessa niin hieno aamu kuitenkin, että saatiin saalista ja mulla on nyt käytössä tää Oulun aseen kanssa ja Sako Suomen kanssa yhteistyönä saatu Franki Elegante Eco mettästyshaulikko ja tykkään kyllä haulikosta oikein paljon. Miellyttävä ampua, kevyt kapistus ja nousee poskelle hyvin. Ja pian päästään sitten radallekin kesällä harjoittelemaan. Frankista löytyy Korpi Eukon kanssa yhteistyössä Taktakam 6.0. Täällä saadaan taltioitua hienosti kaikki ampumatilanteet, jos vain ehtii kamerat lyödä päälle. Ja mitäs muuta? Repo Extreme vaatetus totta kai ja Repon kanssa jatketaan tulevakin mettästyskausi yhteistyönä. Ja laadukkaat vaatteet kyseessä. Sitten tässä näkyy vielä hylteen asereppu, snurresäkkeen. Täällä saa kuljetettua asettakin tossa sivussa. Sellaista. Aamu oli hieno. Pillin avulla saatiin käännytettyä aika paljon lintuja. Tulee tähän lähemmäs ja päästiin ampuun sitten. Huuhkajaa pitäisi vähän entrata, sieltä on karvaa lähtenyt sieltä täältä, mutta se kuuluu asiaan. Joo, mitäs muut? Ei tässä varmaan muuta. Ketun pillitystä olisi vielä luvas. Tässä on nyt pari viikkoa aikaa vielä ketun pillitykseen. Ja katsotaan sitten, onnistaako vai ei. Tilanteita on ollut kyllä. Jees, ei kai tässä muuta. Huuhkajan nostokeppi oli erittäin hyvä ostos ton alumiiniputkeen. Tällä on helppo nostaa huuhkaja yläilmoihin, että mulla on 12 metriä tätä yhteensä ja metri 20 sentin pätkis ja niitä on sitten 10 palaa, niin saa aina jatkettua hienosti. Ei kai siinä muuta. Ehkä tähän loppuu vielä, että jos laadukkaat mettävaatteet on kiinnostaa ja näin päin pois, niin mulla on kyllä kertoa kokemuksia nyt näistä Repon tuotteista aika hyvin, että mun nyt reilu vuoden näillä kulkenut ja kokemusta on karttunut sen puolella, että saa kyllä heittää kysymyksiä näistä. Ja
-10% pois Forest Adventures 10 koodilla kaikista Repon tuotteista, niin laitetaan siitä liikenteeseen. Ei mitään. Katsotaan mitä on seuraavassa jaksossa luvassa. Tässä oli kevään startti varsjahteihin. Moi!